No niin, päivää. Nimittäin. Huomatkaa, hyvät katselijat. Me tässä harjoittelimme. Minä sain harjoituksista peräti 2. Mä en nimittäin saa 45. Kilpailu alkaa nyt. Jooba joo. Jooba joo. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Jooba joo. Jooba joo. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Rahantuloa. Nimittäin. Ei voi estää. Okei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nimittäin. Erinomaista. 4000 markkaa ja naama umpeen ja 500 markkaa miinusta. Kas näin. Ja nyt täysillä. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Sitä, mutta minä liian syvällä. Pojat, pyydän pankaa tytölle hanttiin tässä lajissa. Haista ite. Nimittäin. Elää puhu sohvaa. Kuulet, muistatte mitä sovittiin. Pitää olla hirveän tarkkana tässä, muuten virallinen valvoja antaa mulle piiskaa. Voi itku. Nimittäin. Kyllä mä oon tyhmä mies. Eikö se ole kiva tuntea tämmösiä tyhmiä ihmisiä? Mitä? No ei. Ei voi mitään kuulla. Ei se nauta muu kuin yrittää. Vähän roiskuu, vähän roiskuu. 80-luvulla me tehtiin sellaista ohjelmaa kuin Spede Show. Nimittäin. Ja nyt täysillä. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Kerran mä teen mokan, nimittäin. Mä muistan sen ikuisesti. No niin. Kiitos. Ja käyntiin. Nimittäin. Nyt. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Jooba joo. En voi siis millään hillitä, en voi millään hillitä. Kas niin. Kas näin. Ja jäppätäpädu. No otetaan kerran vielä saavuri. Mikä on se, mikä se mulle se. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Jee jee. Jooba joo. Nimittäin. This is humor. Nimittäin. Tässä kaikki. Thank you.